Tervetuloa tänne Aivovammaliiton toimistolle Helsinkiin. Vuonna 1992 perustetun järjestön tarkoituksena on toimia tapaturmaisesti aivovammautuneiden ihmisten ja heidän läheistensä etujärjestönä. Kuka tahansa meistä voi pudota, kaatua tai joutua liikenneonnettomuuteen ja saada sen seurauksena aivovamman. Suomessa aivovamman saa liki 100 ihmistä joka ikinen päivä. Aivovammaliitto järjestää koulutuksia aivovamman saaneille ihmisille, heidän läheisilleen, työpaikoille, oppilaitoksille ja ammattilaisille. Aivovammaliiton vertaistuellisessa chatissa ja tukipuhelimessa voi keskustella anonyymisti samankokeneiden kanssa. Liiton kursseilla on mukana myös meitä aivovamman saaneita kokemustoimijoita. Me jaamme omia kokemuksia vamman kanssa elämisestä. Me vedämme ja suunnittelemme keskusteluryhmiä, joissa yhdessä löydetään keinoja parempaan arjessa selviytymiseen. Aivovammaliittoon kuuluvilla yhdistyksillä on toimintaa 30 eri paikkakunnalla ympäri Suomea. Yhdistysten tapaamisissa muun muassa jutellaan, askarellaan, retkeillään ja järjestetään luentoja. Vertaistuki on tärkeässä roolissa jokaisessa kohtaamisessa. Yhdistystoiminnasta saa uusia ystäviä, joten tervetuloa mukaan!